Kaupunkiradion aamu. Arkisin 8-11. Ja hyvää huomenta, ihanaa maanantai-aamua. Kello on 10.02, 20. päivä maaliskuuta. Ja kaupunkikanavaa, kaupunkiradiota kuuntelet. Kyllä, meillä on vihdoin vieraaksi saapunut Antti Möller. Tervetuloa. Kiitoksia, mukava olla täällä. Ihanaa, että pääsit. Sä oot vihreiden kuntavaaliehdokas. Ja kyllä tota, niin, kuka sä oot? Kerro vähän meille. No, mä olen Vallilassa asuva 37-vuotias varavaltuutettu ja yleisen töiden lautakunnan jäsen, eli olen 4 vuotta täällä paikallispolitiikassa ollut mukana, mutta 17 vuotta olen asunut Helsingissä ja rakastunut tähän kaupunkiin ja haluan siihen vaikuttaa ja siksi olen myös kuntavaaliehdokkaana. Joo, mistä sä oot alun perin kotosi? Järvenpäästä. Järvenpäästä, okei. No onko näillä hirveän suuri ero Järvenpäällä ja Helsingillä? No on kyllä, että koko tekee sen, että Helsinki on suurkaupunki kuitenkin ja sitä myötä niin palveluiltaan kulttuuriltaan ja kaikenlaiselta meiningiltään, niin tietenkin hyvin erilainen kuin 40 000 asukkaan Järvenpää, jossa sinällään mitään vikaa ole sinäkään kaupungissa. Siellä käyn edelleenkin kuukausittain, mutta kyllä Helsinki on minun paikkani. No mikä sut ajo Helsinkiin? Onko tässä, tulit sä työn perässä, niin kuin monet joutuu muuttaa pienemmistä kaupungeista vai? Opiskeluiden perässä tulin, eli yliopistoon armeijan jälkeen hain ja historiaa lähdin opiskelemaan Helsingin yliopistoon, niin sitä myötä tänne tuli sitten 2000. Kyllä. Mitenkäs sitten, mitä kautta sitten politiikkaan lähdit? Joo, no se on semmoinen pitkä polku. Mä olin pitkään järjestötoiminnassa mukana, eli jossain siinä opiskelujen puolivälissä tai jossain niin heräsi semmoinen tunne, että haluaisin tehdä jotain ja vaikuttaa lähiympäristöön ja sitten tutkailin, että minkälaisia järjestöjä täältä Helsingistä löytyy ja löysin semmoisen urbaanin ympäristöjärjestön kuin Dodon, mihin menin mukaan ja se oli oikein mahtava paikka ja oppikoulu myös itselleni oppia niin kuin vaikuttamista ja yhdessä tekemistä. Ja muutin myös silloin Roihuvuoreen, jossa asuin 7 vuotta, niin olin Roihuvuoriseurassa pitkään järjestötoiminnassa ja olin siinä sitten ollut ja sitten eräs tuttavani kysyi minulta, että hei, että haluaisitko lähteä ehdokkaaksi politiikkaan, tämä oli ehkä joku 2011 ja kyllä se aluksi tuntui aika vieraalta, että hetkinen, että minäkö. Mutta sitä sitten rupesin miettimään siinä ja lopulta päädyin ajattelemaan niin, että se on oikeastaan vain seuraava askel tässä vaikuttamisessa. Eli kun on kiinnostusta siihen, miltä tämä kaupunki näyttää ja mitä täällä voi tehdä, minkälaisia palveluita tämä tarjoaa ja kenelle, niin sitten se alkoi itse asiassa tuntuukin aika luontevalta. Ja sitä kautta sitten silloin edellisissä kuntavaaleissa asetuin sitten ensimmäistä kertaa ehdolle. Mennään siihen ehdolla olemiseen ja siihen asettautumiseen kohtapuoleen, mutta sanoit, että se ensimmäinen järjestötoiminta oli se Dodo-ympäristö. Ympäristöön vaikuttaminen. Mitä kautta, niin kun sehän on tosi suuri arvo, että mihin puolueeseen ja mitkä ne on ne tärkeimmät keihäänkärjet, mitä kautta sä lähdet, niin oot sä ollut aina tämmöinen ympäristöaktiivi? Oliko se sulle mikä sut siihen ajoi? En tiedä, onko mä aina ollut. Se on hyvä kysymys. Siis Dodossa yhdistyi monta asiaa. Siis totta kai niin kun olin huolissani ilmastonmuutoksesta, mikä on mun mielestä niin kun meidän ihmiskunnan tämmöinen kohtalon kysymys, se mikä meidän on pakko ratkaista. Et se nyt on ollut totta kai ymmärryksessäni jo pitkän aikaa, mutta sitten ymmärsin myös, että arvostan niin kun urbaania elämän rytmiä ja elämäntapaa ja siinä oikeastaan Dodossa yhdistyi nämä molemmat ja sitä myötä sitten kun sitten tutkailin tietysti myös puolueita ja olen tietysti äänestänyt siitä asti, kun olen ollut se mahdollisuus, niin kyllä vihreät on ollut mulle se puolue. Siinä on monta syytä, myös avoimuus siinä ja läpinäkyvyys siinä, mitä tehdään. Ne tavallaan niin kun ollaan tosi avoimia ja niin kun näytetään, millä tavalla toimitaan. Ei ole mitään salamyhkäistä, niin se on mulle myös hyvin tärkeä arvo ja myöskin tämmöinen niin kun asukasdemokratian lisääminen, eli se, että annetaan ihmisille itselleen vaikutusvaltaa omaan elämään, se on ollut mulle itselleen tärkeä ja niin kuin sitä kautta oikeastaan
oikeastaan vihreät tuli. Ja sitten ehkä kolmas tekijä ratkaiseva, miksi mä valitsin vihreät aikana, oli se, että minusta vihreillä oli niin kuin kaikkein käytännönläheisimmät ja parhaat ratkaisuehdotukset. Ja tavallaan niin kuin mun arvot niin kuin löytyy niin kuin muistakin vasemmista puolueista vahvasti, mutta se kyky niin kuin antaa ratkaisuehdotuksia, jotka niin kuin istuu tähän maailmaan, nyt esimerkkinä vaikka perustulo, niin mun mielestä vihreillä oli siihen parhaat ratkaisut. Niin, ja sitä kaivattaisiin me ruohonjuuritallaajat, jotka katsotaan sitä politiikkaa. Ehkä puhutaan vähän, Teemu sanoi, että se on nukkuva, koska hän ei näe, että politiikka toimii. Niin nimenomaan ne ratkaisupyrkimykset on sellaiset asiat, että sitähän sitä lähdetään tekemään. Pyritään ratkaisemaan asioita. Ja kyllä joo. Ja nimenomaan siis kuntatasolla ratkaistaan niin kuin todella konkreettisia asioita. Että kun astut ulos ovesta, niin mitä näet, niin miltä se katu näyttää vaikkapa talvella, kuinka hyvin on kadut aurattu, tai löytyykö pysäköintipaikkaa, tai jos haluat mennä pyörällä töihin talvella, niin onko pyörätiet aurattu, tai ylipäänsä löytyykö kunnollisia pyöräväyliä. Itselleni siis pyöräily on aika tärkeä teema, mä olen sitä yleisen töiden lautakunnassa nyt 4 vuotta nimenomaan ajanut pyöräilijöiden asiaa hyvin vahvasti, niin nämä on tämmöisiä hyvin konkreettisia asioita. Kaikki leikkipuistot, kaikki se niin kuin rakennettu ympäristö, niin siitähän päätetään kuntatasolla. Ja sitten taas myös tosi isoja ratkaisuja. Kunnat omistaa yleensä energialaitokset, niin kaikki me ymmärretään, että jos me halutaan oikeasti elää ekologisempaa elämää, niin se, miten me tuotetaan me energiaa, niin se on tietenkin niin kuin, se on megaluokan kysymys, ja myös niitä ratkotaan kuntatasolla. Kyllä. Itse asiassa katsoinkin Thomas Edisonista, kun puhuin viimeksi hehkulampuista, niin Thomas Edison hehkulampujen keksijä on yksi, hän on siis keksinyt tosi monta näitä sanontaa, mutta yksi hänen lentävistä lauseistaan kuuluu, että toivottavasti hänen ei tarvisi nähdä tai kuulla, että maailma menee siihen pisteeseen, että me käytetään öljy jo loppuun, ennen kuin käytetään aurinko energiaksi. Että se on uskomaton energialähde. No niin, niinhän se on. Joo. Ja öljy on tosi tärkeä, sitä vaan ei kannattaisi polttaa, että sitähän tarvitaan kuitenkin aika monessa muussakin lääkkeessä ja muovissa ja tämmöisissä, että meillä on tällä hetkellä paljon parempikin ratkaisuja olemassa ja aurinkokennojen hinnat on tullut valtavasti alas ja on maalämpömahdollisuuksia, tuulivoimaa, niin nämä on nyt ne, mihin meidän pitäisi niin kuin laittaa paukut. Kyllä. Toi lähtee aina vähän semmoiseen ylähepreä mun mielestä, lähdetään puhutaan aurinkoenergiasta, mutta sun vaaliteemoissa ja sun teeseissä sä oot syrjäytyneiden tai vähempiosaisten asialla. Olen aina heikomman puolella. Sitten niin kuin sä puhuit tuosta, että tämmöinen joukkoliikente, pyöräily, tiet ja muut, niin ne on tärkeitä. Niin siitä voitaisiin puhua. Sitten oli tämä ilmastonmuutos, mikä on tärkeä. Sitten vielä, sanois nyt... ratkaisuja, kompromissiehdotuksia, lupaat olla käytännön läheinen ihminen. Joo. Mutta ihan niin kuin siihen käytäntöön, ihana Teemu, pääset kohtamaan suulas. Mutta kun sä sanoit, että sä oot käytännön ja ratkaisukeskeinen, niin ihmiset yleensä mieltää politiikan just semmoiseksi hötöksi. Niin mitä sä esimerkiksi, miksi sulle niin kuin joukkoliikenne on tärkeää poliittisesti? No. Siis se on todella tärkeää. Jos katsotaan sitä vaikkapa meidän jokaisen tavallisen tallaajan hiilijalanjälkeä, niin siellä on niin kuin, se, miten me asutaan, se, mitä me syödään, se, miten me liikutaan. Ne on niin kuin tärkeitä asioita. Ja näistä sitten, kun sitten mennään kuntatasolle päättäjänä, niin minä yritän luoda sellaista kaupunkia, jossa niin kuin olisi mahdollisimman helppoa valita semmoisia tapoja elää, jotka on niin kuin myös ympäristölle niin kuin järkeviä tapoja. Ja sitten kun mennään liikkumiseen, niin Helsingissä on itse asiassa liikkumisen prioriteetit, eli se tärkeysjärjestys, miten Helsinkiä kehitetään, on tällä hetkellä jo kunnossa. Eli meillä on kävelijä on ykkönen, pyöräilijä on toinen, sitten tulee joukkoliikenne, logistiikka ja viimeisenä yksityisautoilu. Se ei myöskään tarkoita sitä, etteikö meidän pidä myös yksityisautoilua niin kuin, miettiä ja huolehtia siitä, että me myös torjutaan niin kuin esimerkiksi ruuhkia. Mutta se, että meidän täytyy miettiä nämä 4 muuta ensin. Ja se on se, miten meidän pitää panostaa tähän maailmaan. Ja sitten jos mietitään, miten ihmiset tulee töihin, pidempiä matkoja. Tietysti osa myös pyöräilee tosi pitkiä matkoja, sehän on ihan fine. Mutta sitten taas useimmat haluaa sitten tulla joukkoliikenteellä mieluummin, niin sitten meidän pitää huolehtia siitä, että joukkoliikenne on realistinen vaihtoehto
yöyksityisautolla mahdollisimman monille. Miten sä itse kuljet töihin? Mä menen näin talvella itse asiassa olen mennyt ratikalla ja bussin kautta myöskin niin aamuna, milloin vien esikoiseni päiväkotiin, mutta itse asiassa nyt tällä viikolla niin aion taas hypätä pyörän selkään. Eli asun siis Vallilassa ja päiväkoti on puolessa välissä matkaa, niin kun menen pyörällä, vien esikoiseni päiväkotiin, mä säästän 1,5 tuntia matkassa. Eli kyllä se pyörä on vaan niin kuin ihan ykkönen niin kuin ajankäytön kannalta, niin se on sitten pääasiassa näin kesällä. Erittäin kunnioitettavaa kyllä tämä joukkoliikenteen ja saasteettomien välineiden käyttö. Mutta seuraavaksi meidän on pakko kuunnella tässä välissä biisi. On, ja sitten mä haluaisin sen jälkeen mennä vähävarasten ihmisten asemaan ja niiden auttamiseen ja konkreettisiin asioihin. Selvä. Sitä luvassa seuraavaksi tässä välissä Salinan lempibiisejä Tule lähemmäs baby Kaije Koolta. Kaupunkiradion aamu. Mielenkiintoisia puheenaiheita, viihdyttävää musiikkia ja ajankohtaisia vieraita. Kyllä, niitä todella on. Nyt Kaupunkiradion aamussa Teemu Kataja ja Salina Tyynelä, ja meillä on vieraana vihreiden kuntavaaliehdokas Antti Möller. Ennen upeata Kaija Koon Tule lähemmäs baby -biisiä, niin käytiin Antti Möllerin kanssa. Kuka on Antti ja sitten, että mitkä hänen vaaliagendoillaan on ensimmäisenä, ja ilmastonmuutokset ja sitten nämä julkinen liikenne ja heikomman puolta pidät, ja sitten sanoit noissa, että olet tämmöinen konkreettinen ja pyrit ratkaisu keskeisiin tekoihin tai ajatukseen. Onko sulla nyt joku kysymys, ennen kuin mä sanoin tuossa ennen biisiä, että mä haluaisin noista syrjäytymisvaarassa olevista nuorista puhua, mutta... Lähetään niillä. Mä muotoilen kysymykseni sillä väli. Kyllä. Joo. Niin, heikomman asemassa. Se on hirveän laaja kysymys. Joo. Ja koskettaa tänä päivänä suuresti ihmisiä. Mutta mitkä sun mielestä on sellaiset avaintekijät? Miten me voitaisiin välttää syrjäytymistä? Joo, todella on laaja. Mulla ehkä nyt ensimmäisenä tulee kaksi asiaa mieleen. Koulumaailmasta haluaisin nostaa sen esiin, vaikka niin kuin suomalaista kouluahan on kehuttu ja syystäkin kehuttu noin kansainvälisesti, pärjätään edelleenkin hyvin, mutta viime PISA-tutkimuksessa oli aika huolestuttavaa se, että kaikista OECD-maista, yli 70 länsimaasta, niin Suomessa tyttöjen ja poikien oppimiserot on suurimmat. Eli tyttöjen hyväksi pojat on vähän jäämässä noin yleisesti ottaen kelkasta. Ja tämä on mun mielestä aika huolestuttavaa näin itse kahden pojan isänä, niin mietin, että mistä tämä johtuu. Itse asiassa vähän sitä taustoja tuossa pengoinkin ja totesin, että kysymys ei ole mitenkään kauhean yksinkertainen, mutta jotta olisin ratkaisukeskeinen, niin esitän yhden ehdotuksen. Vantaalla Länsimäen koulussa oli tämmöinen kasvatusohjaajakokeilu, mikä kasvatusohjaaja oli tämmöinen henkilö, joka oli vähän niin kuin matalan kynnyksen koulukuraattori, eli hänellä oli oma luokka, hänen luokseen saattoi mennä aina ilman ajanvarausta puhumaan asioista, jotka on itselle tärkeitä. Hän saattoi auttaa, jos jollain oli semmoista tarvetta, niin hän saattoi istua vaikka vierellä siellä koulutunnilla, jos oli jonkunlainen tilanne vaikka omassa elämässä, että tarvitsi tämmöistä tukea. Ja sitten jos oppilas joutui ulos koululuokasta, niin hän meni sitten aina tämän kasvatusohjaajan luokse. Hän ei jäänyt yksin sinne käytävälle, vaan hän meni sinne luokse. Ja kaikenlaista muuta yhteisöllistä toimintaa. Ja Vantaalla alkoi säästökuuri ja tämä virka meni sen silleen tien. Mutta mä toivoisin, että tätä voisi kokeilla myös Helsingissä. Että tämä hyödyttää tietysti tyttöjä ja poikia, mutta mä luulen, että ennen kaikkea pojille tästä olisi hyötyä. Mutta sitten myöskin itse asiassa eilen olin Rautatientorilla jakamassa vaalikampanjamateriaalia ihmisille, ja siellä sitten oli semmoinen kohtaaminen, mikä jäi mieleen. Nimittäin eräs asunnoton mies tuli juttelemaan mun kanssa. Useinhan noi kadulla noi kohtaamiset niin on aika semmoisia nopeita, mutta tämä jäi vahvasti mieleen, koska hän sitten kertoi aika paljon just siitä, että miten hän niin kuin naisystävänsä kanssa asuu nyt kaverinsa sohvalla, koska ei pysty oikein näissä asuntoloissa elämään, koska se on aika levotonta useimmissa niissä. Ja hänellä oli käsi paketissa, että hän niin kuin sanoi, että kun tämä tästä tervehtyy, niin voisi taas päästä takaisin töihin. Ja puhuttiin paljon siitä, että pitäisi näitä kohtuuhintaisia vuokra-asuntoja rakentaa, koska heille oli tarjottu aika kalliita asuntoja, että ei ole niin kuin mahdollisuutta semmoiseen tarttua. Niin
tämä oli niin kuin aika sillä lailla itsellekin, koska mä en tunne asunnottomia ihmisiä, niin tämä jäi mulle itselle vasta mieleen juuri sen takia, että tässä oli jälleen niin kuin henkilö, kenen kanssa niin kuin totesin. Mä itse asiassa kysyin häneltä, että niin kuin mitä sä toiset, että mä teen, että mä niin kuin ymmärrän tämän asuntotuotantokysymyksen, mikä on niin kuin tosi polttava, niin kuin Helsingissä tiedetään, että hinnat nousee ja näin. Joo. Mutta että hänellekin niin kuin oli tärkeää huolehtia siitä, että olisi niin kuin myös hätämajoitusta tämän hänen kaltaisille ihmisille olemassa. Niin. Kyllä. Ja siis niitähän tietysti on. Kirkot tarjoaa yösiä tai, mutta joo, näissä sanotaan monesti, että päihteiden käyttö ja muu on niin hirveätä, että ihmiset ei myöskään halua mennä niihin tai muuta. Joo. Et sitten asuntopolitiikka on sellaista. Ehkä. Joo. Ja Alppilan kirkossakin tiedän, asun siinä vieressä, niin siellä on ollut nyt kodittomat saanut talvella olla siellä joitain öitä. Että, kyllähän sitä tietenkin tehdään, mutta että kyllä niin kuin täytyisi huolehtia siitä, että yhteiskunta olisi sellainen, että ei tämmöiseen jamaan kenenkään tarvisi joutua. Joo. No. Siitä saanko tiivistää sen viimeisen, sitten sä saat vaikka loppujen sitä. Mutta ylipäätään politiikassa aina odotetaan, että yhteiskunta tai lähipiiri hoitaa sut parempaan kuntoon. Niin missä vaiheessa se raja kulkee, että mikä on yhteiskunnan vastuu tuollaisissa asioissa? Onpa hyvä kysymys. Niin, no jokaisella tietenkin on myös oma vastuu omasta elämästään, mutta mä näen sen sillä tavalla, että tämmöisten yhteiskunnan totta kai meillä täytyy olla se turvaverkko. Eli jos mietitään meidän hyvinvointivaltiota, niin sehän on niin kuin aivan suunnaton yhteiskunnallinen etu, että meillä on tämmöinen järjestelmä, missä me huolehditaan siitä, että vaikka ihmiset kuitenkin syntyy hyvin eriarvoisiin asemiin, niin me pyritään tasaamaan niitä eroja. Eli siis yhteiskunnallinen tasa-arvo on niin kuin todella tärkeä asia, koska se pitää tämän yhteiskunnan liikkeessä tarjoaa mahdollisimman monille sen mahdollisuuden siihen, että he pystyy hakkiutumaan semmoiseen opiskelupaikkaan, mikä heitä kiehtoo, pystyisi tekemään töitä semmoisen asian parissa, mikä olisi heille itselle tärkeää, tai pystyy harrastamaan semmoisia asioita, mitkä on tärkeitä. Niin, tämän turvaverkko on niin kuin se totta kai kaikista tärkein. Että, mä osaan sanoa, että missä se raja tavallaan menee, mutta että jos jollain menee huonosti, niin sitten täytyy auttaa. Kyllä. No, tähän oli myös kysymys tuosta rahan käytöstä. Oliko meillä joku tämmöinen, että auttaako raha tähän, niin kuin, että minkälaisia tukia ja miten paljon tämmöiseen syrjäytymiseen ja muuhun voidaan laittaa? Laittaako niitä tällä hetkellä kovin paljon? Ja auttaisiko se mitä, jos siihen pistettäisiin lisää vielä rahaa? Onko se mikään ratkaisu? No ehkä noin suuressa mittakaavassa ajattelisin niin, että tärkeintä on niin kuin ennaltaehkäisy. Eli tavallaan juuri se, että me niin kuin kannustetaan, niin kuin varmistetaan niin kuin siitä asti, ihan niin kuin, jos ajatellaan vaikka päiväkoteja, että varhaiskasvatuksesta asti me varmistetaan se, että mahdollisimman moni pääsee kiinni siihen, niin kuin, on se motivaatio niin kuin huolehtia itsestään ja niin kuin tarjotaan niitä mahdollisuuksia. Siihen esimerkiksi yksi niin kuin ratkaisuehdotus tähän, mitä vihreät on ehdottanut, on se, että varhaiskasvatus olisi maksutonta, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että päivähoitomaksu puolittuisi. Ja se, mikä siinä on tärkeää, on siis se, että juuri he, jotka ovat vähävaraisia, niin heille se raha saattaa olla se merkittävä kynnys, että hän niin kuin voikin laittaa lapsensa sinne päiväkotiin sen sijaan, että hän on siellä kotona, koska he on myös niitä lapsia, jotka eniten tarvitsee sitä tukea. Niin tämä on niin kuin hyvää rahan käyttöä tämän tapaan, niin se on niin kuin erittäin hyvä investointi. Tai vastaavasti sitten myös niin kuin liikunta, mikä on mulle itselle tärkeää, mä harrastan juoksemista, mutta että niin kuin vaikka lähiliikuntapaikkojen rakentaminen, niin yhden lähiliikuntapaikan kustannus jotain 10 000 euroja, mutta jos se kannustaa ihmisiä huolehtimaan itsestään, niin se on hyvää rahan käyttöä. Että kyllä mun mielestä, ja sitten myöskin totta kai kyllä meidän täytyy huolehtia sit siitä, että jos jolla joku on syrjäytynyt, ajautunut huonon tilanteeseen, niin kyllä meidän täytyy häntä auttaa, että se on mielestäni meidän vastuu. Kyllä. Kysymys nuorista. Nuoret miehet joutuu armeijaan Suomessa, mutta se on mua mietityttänyt, tämä on ihan vaan mielipiteen haluan sulta, että mikä sun mielipiteesi on siihen, että nuori mies, joka ei ilmoittaudu armeijaan eikä ilmoittaudu siviilipalvelukseen, niin viedään kotoa poliisivoimin eteenpäin sieltä sitten. Mikä se niin kuin, miksi meillä Suomessa hyvinvointivaltiossa on tämmöistä?
Joo, no se on meidän kansalaisvelvollisuus se hoitaa. Mutta onko se sitten niin kuin rikollista, että niin. Sä et halua välttämättä tehdä sitä velvollisuutta, mikä niin. Sulla on asetettu? Niin. No nythän meillä on se mahdollisuus kuitenkin tarttua myös siihen siviilipalvelukseen, että tavallaan itsekin olen käynyt armeijaan, mutta ymmärrän myös, että on ihmisiä, ketkä eivät halua sitä tehdä. Että sinällään se mun mielestä se siviilipalvelus tarjoaa niin kuin mahdollisuuden niin kuin rauhanomaisesti ja niin kuin pasifistisesti myös niin kuin hoitaa se velvoite pois alta. Että kyllä mä sinällään se pidän tärkeänä myös sen, että käy sen tekemässä. Että siellä kuitenkin pystyy tekemään töitä sitten hyvin erilaisessa paikassa. Voi vaikka mennä ymmärtääkseni vaikka radioasemalle. Töihin sitten tai päiväkotiin, että mun mielestä se on niin kuin se oikea tapa, mutta että on se tietysti vähän rajua, jos poliisi tulee hakemaan, niin senkin tietysti ymmärrän, että se hieman mietityttää. Kyllä. Ihanaa, me voitaisiin puhua vaikka loputtomiin, kello on 10.27 jo. Meillä on tosiaan vieraana, kuulet äänessä, Antti Mölleriä, vihreiden kuntavaaliehdokas numerolla 687, mikäli aiheet ja jutut on napannut. Se varmaan tähän loppuun, itse asiassa voisit jäädä vielä meidän kanssa vähäksi, koska me halutaan kysyä noi meidän tämän aamuiset aiheotsikot, mutta heti Jenni Vartiaisen jälkeen, mutta miksi? Nyt saat sanoa, miksi sua pitäisi äänestää? No, mielestäni, siis mä olen tosi motivoitunut tähän tehtävään, eli haluan tätä. Ehkä se myös se paneutuminen siihen, mitä on niin kuin tähän aikaan laittanut, niin kertoo siitä, että haluan tätä tehdä. Se on tietenkin kaiken A ja O. Mulla on jo kokemusta. Olen 4 vuotta nyt varavaltuutettuna ollut ja yleisen toiden lautakunnassa, niin sinällään se tiedän jo hieman, miten tämä kaupunki pyörii. Mielestäni olen myös semmoinen persona, jota politiikassa tarvitaan. Mä en ole mikään hillitön ekstrovertti. En rakasta omaa ääntäni, mutta sen sijaan olen hyvä kuuntelija ja mielestäni olen sellainen ihminen, että tulen toimeen erilaisten ihmisten kanssa. Ja politiikka on yhteispeliä. Kukaan ei tee tätä yksin. Ja sen takia meidän täytyy olla sellaisia ihmisiä päättävissä asemissa, jotka tulee toimeen myös sellaisten ihmisten kanssa, jotka ei välttämättä ole aina samaa mieltä itse kanssa. Sitten pitää pystyä löytämään niitä kompromisseja. Niin mielestäni olen sellainen. No, sitten vielä vaalityötä, niin kuin tämäkin on, mutta mistä kaikkialta sut tavoittaa? Sekä some että nämä toritapahtumat, missä sä kierrät, mistä sua voi tulla nykäisemään hihasta ja voiko sua lähestyä? No totta kai, ehdottomasti. Siis olen siis kaupungin valtuutettu, niin olen ihmisten asukkaiden valtuuttama tehtävä, niin se on tärkeää, että olen tavoitettavissa. No, mut voi tavoittaa vaikkapa Facebookista, Antti Moller, facebook.com, Antti Moller Helsinki. Twitteristä totta kai löytyy Antti Moller. Ja sähköpostilla totta kai, se on ehkä paras tapa, jos on joku vähän pidempi asia, niin voi laittaa sähköpostia antti.moller@vihreat.fi. Että nämä nyt on ainakin ne kanavat, mistä minut tavoittaa. Joo. Ihan mahtavaa. Miten sitten vaalityö, sä tuossa vähän kerroit, valitettavasti aika loppuu ja kerättiin musiikin. Vaalityötä on oma nettisivu anttimöller.fi, mutta myös tulee tämmöisiä julkisia mainoksia. Ja mitäs muuta vaalityötä? Onko sulla nyt jo paikkoja, mihin sut voi tulla? Helsingissä siis ihan tapaan kasvotusten. No, mistä saa hernekeittoa? Ai itse hernetykki puuttuu, mutta kyllä mä oon tosi paljon kadulla. Siis mä sanon, että mä melkein joka päivä olen jossain. Mä oon aika usein rautatieasemalla töitten jälkeen. 4 ja 6 välillä. Mulla ei ole mitään kalenteria, tämä en pysty suoraan sanomaan, että missä mä oon milloinkin, mutta siis olen Hakaniemessä ja Ratatien torilla aika usein siellä jakamassa flyereita ja puhumassa ihmisten kanssa. Ja kyllä mun tuonne blogiin on tarkoitus laittaa myös jonkinlaista pientä kalenteria, että missä tässä loppuviikkojen aikana minut voi tavata. Kyllä. Jää tänne meidän seuraksi vielä. Tämä tulee nyt extemporeena, koska me halutaan vielä kysellä sulta meidän niin kuin päivän polttavat kysymykset. Yes. Mutta sitä ennen kuunnellaan Jenni Vartiainen ja Turvasana. Kaupunkiradion aamu. Arkisin 8-11. Yes. Maanantai aamu 20.3. Kuuntelet Kaupunkiradiota. Sun kanssa on ollut aamu 8:00 asti täällä Teemu Kataja ja Salina Tyynelä. Nyt viimeisimmän
puoli tuntia me ollaan saatu kunniaksemme saada tänne kunnallisvaaliehdokas Antti Möller vihreiden puolueesta ja hän on numerolla 687. Käytiin tuossa myös someasiat läpi, eli Antti Möllerin tavoittaa muun muassa antti-möller.fi-sivulta, siellä on hänen oman, ja sekä Facebook Antti Möller. Ja sitten nämä isommat asiat, jos on heti kysymyksiä, niin voi laittaa sähköpostiin antti.möller@vihreät.fi. Joo. Mutta hei, me ollaan käyty tänä aamuna tätä, kumman tulevaisuutensa uskot, radio vai televisio? Joo, se tuli nopeasti. Mä uskon aika vahvasti kyllä tuohon radioon. En mä niin kuin sano sitä, etteikö TV:kin olisi täällä vielä 10-20 vuoden päästä, mutta pelkällä äänellä nautittavan median suosio on kasvussa. Itse kuuntelen siis tosiaan podcasteja aika paljon. Kun käyn lenkillä, niin se on niin kuin erinomainen kaveri ottaa mukaan. Et itse asiassa melkein enemmän kuuntelen nykyään podcasteja kuin musiikkia juostessa. Ja sitähän pystyy kuuntelemaan myös samalla, kun vaikka istuu siellä ratikassa työmatkalla. Et mun mielestä se on niin kuin tosi tämmöiseen liikkuvaan elämäntapaan niin hyvä tapa kuunnella maailman menoa. Ja nimenomaan podcasteissa on niin kuin se hyvä puoli, että sit pystyy aina valitsemaan yleensä minkä ohjelman sieltä haluaa, mutta että usein nimenomaan radio-ohjelmia olen sieltä kyllä kuunnellut. Mutta toki televisiolla varmasti on edelleen oma asemansa, mutta onko sekin sitten tämmöinen niin sanottu lineaarinen televisio, missä sitä nautitaan vain niin kuin tiettyyn hetkeen, niin mä uskon, että se enemmän menee nimenomaan siihen, että ihmiset kuuntelee niitä ohjelmia, mitä he haluaa siihen aikaan, kun he haluaa. Mm. Onko se sitten vielä TV vai ei, sitä mä en osaa sanoa, mutta että, kyllä mä uskon, että silläkin edelleen niin kuin tavoitetaan ihmisiä jatkossa. Kyllä. Toinen kysymys, mihin Teemukaan ei osannut vastata. Ootko miettinyt? Eli kun eilen vietettiin tasa-arvon ja Minna Kantin päivää, niin Suomessa on 8 miehelle jo liputuspäivä, mutta naisia on vain 1. Niin kuka sun mielestä olisi seuraava nainen, jolle olisi syytä antaa liputuspäivä? Okei. Joo, se on hyvä kysymys. Ehkä ensimmäisenä mulla on ehkä tulee mieleen se, että nuo ensimmäiset naiskansan edustajat, ketä Suomessa valittiin. Suomessahan tuli yleinen yhtäläinen äänioikeus 1906 muistaakseni, mutta ensimmäisenä maailmassa joka tapauksessa. Ja tavallaan ehkä ne ensimmäiset naiskansanedustajat, heitä oli kyllä useampia, mutta toisaalta niin kuin tällä, kun itse uskon tähän joukkovoimaan, niin myöskin näkisin, että miksei liputuspäivä voisi olla myös useamman niin kuin tämmöisen kollektiivin. Mutta sitten tietysti voisi olla ensimmäinen naisministeri, Miina Sillanpää muistaakseni voisi olla esimerkiksi yksi. Entäs presidentti? Onko niin. Se liian aikaista? No mä mietin, että se on, niin, totta kai, Tarja Halonen myös. Se on ehkä vähän lähellä. Sitten tietysti tulee mieleen, että kun mennään aika vähän, että on totta kai Tarja Halonen on tehnyt paljon Suomen edestä, hän on niin kuin pitkä ura, mutta mä mietin, että sitten on paljon myös muitakin, ettei pelkästään niin kuin poliitikkoja, että tulee mieleen joku Linda Liukas esimerkiksi, hän on ehkä vielä vähän nuoria ja näin, mutta tavallaan se, että parinkymmenen vuoden päästä voisin katsoa, että jos hän on jatkanut hyvää vaikutusvaltaista työtä niin kuin Suomen tyttöjen kohdaustaitojen eteen esimerkiksi, niin mun mielestä se voisi olla ihan loistavaa, mutta en nyt ehkä vielä nyt tänä päivänä sitä valintaa tekisi. Niin, kyllä, paljon tuli hyviä nimiä. Kyllä. Miten nukkuva Teemu? Tuliko sulle mieleen joku nimi? Kyllä, siis miksei. Mä rupesin miettimään isommin tätä Tarja Halosta, että kyllä siis hän on kuitenkin tehnyt pitkän hienon uran ja ensimmäinen naispresidentti meidän, eipä tule muita maita oikeastaan mieleen, keillä olisi ollut naispresidentti. Että on se kova juttu. Se on tosi kova juttu. Hei, kiitos Antti Möller. Meidän pitää päästä sut pois täältä varmaan. Aika on kulunut nopeasti. Oli kiitos. Huippua saada sut. Tosiaan Antti Möller, vihreiden kuntavaaliehdokas, on ollut täällä vieraana ja kuulit hänestä tässä. Kiitos Antti. Kiitos keskustelusta.